Morjesta! Mun nimeni on Joonas Niskanen ja mä olen intohimoinen viehevalmistaja, kalastaja sekä harrastelen ruoan valmistusta. Tässä videosarjalla te tulette näkemään pintaraapaisun viehevalmistuksesta, jonkin verran kalastusta sekä kalaruokien valmistusta. Tervetuloa mukaan! Tämä on Vieheverstalta ruokapöytään. Noin, nyt on rungot on laitettu tohon telineeseen ja nyt sitten imetyslakkaus niille, niin lasketaan se tonne lakan sekaan toi teline ja se saa siellä tunnin vähän reilu olla tuolla lakassa, että sieltä se kuplaa nousee, nytkin näkyy hyvin kun sieltä nousee kuplaa tuolta. Se runko imee sitä lakkaa itteensä ja sit kun se kupla tavallaan on loppunut nousemasta tuolla, niin se on käytännössä imennyt sen mitä se imee. Sitten siihen voi lakata muut kerrokset ja se vähentää sitä pintatyöskentelyä siinä sitten, kun ei tarvi sitä hioa niin montaa kertaa sitä runkoa, niin kun ei muodostu sitä kuplaa enää sitten muilla lakkauskerroilla. No niin, sit meillä on pohjalakattua runkoa tossa noin, niin siinä on nyt 3 kerrosta uistinlakkaa, niin sen jälkeen voidaan siihen laittaa folio. Ja folio on tämmöisissä valmiissa soiroissa mulla. Ja jotta ne pysyy vähän niinku paikallaan nuo foliot, ettei ne liiku keskenään, niin vetäis tänne nitojalla nippuun tosta. Siinä on meillä 2 nippua. Ja runko kun on tällainen epäsymmetrinen, eli se on vähän toiseen suuntaan kaareva, niin tehdään tohon toinen. Ja tämmöiseen folioonhan, niin tähän nyt ei tarvita välttämättä mitään kynää. Jos kynällä tekee, niin pitää huolehtia, että se on riittävän pehmeä, ettei ole terävä, ettei rikota tuota foliota. Hellästi piirretään jälleen toi paapun haluttu sivuprofiili tohon. Se tulee myös ihan esimerkiksi tommosella runkolangan päällä. Ja nyt sitten kun tää on niinku vasen kylki, niin nyt sitten käännetään tää meidän muotti tähän toisinpäin. Ja mä näytän tosta, eli ihan tällä runkolangan päällä niin voidaan. Se on niin pehmeätä toi folio, että siihen jää jälki tohon. Ei tarvii välttämättä mitään kynää. Jokin pyöreä pintainen pehmeä jutskat, millä se piirretään. Kuten näette, niin siihen jää se jälki ihan samalla lailla kuin kynällä piirtäessä. Sitten leikataan irti se siitä. Ja nyt oli toi nitoja homma tossa tosi tärkeä, että ne pysyy vähän paikalla, ne tässä lähtis äkkiä livohkaan noin alemmat tuolta leikatessa. Niin. Noin. Ja viivaa pitkin. No, nyt meillä on vasen kylki siinä ja tosi kätevä. Meillä on ne nidottu valmiiksi noin roskapalat, niin ne on siitä kätevä heittää sitten roskiksi. Näin, nyt me sitten erotellaan sieltä foliot ja välipaperit omiin nippuihin.
No toinen kylki ja siinä on toinen kylki. Ja nyt kun meillä on nää kullanvärisiä, niin tällähän tulee nyt sitten semmoista savunahkan väristä vaappua ja me halutaan nyt osasta tehdä hoppeita muikkukylkeä, niin jaetaan nyt vaikka siitä 5 kappaletta ja pidetään nää erillä, että nää on eri kylkiä. Noin, niin laitetaan siihen ihan jotain liuotinta. Tässä on ihan tinneriä lasipurkkiin. Noin ja saadaan muikku. Hienosti, ja tätä samaa lientähän voi käyttää tässä niin kauan kunnes se on niin oranssia toi lievi, että siihen ei enää se ei puhistu enää. Eli niin kauan kun sieltä tulee puhtaita folioita, kirkkaita folioita, niin voi käyttää samaa lientä. Näin. Ja tässähän on 2 puolta, eli siis sehän saattaa joku ajatella, että tämähän on helppo homma käyttää tätä toista puolta, mutta tämä toinen puoli on matta. Tää on kiiltävä tää toinen puoli. Toki kalan mielestä se voisi olla parempi jopa tuo matta. Näin on tullut tehty. Toi kiiltävä puoli on ulkopuoli. Äsken tehtiin tuossa kultaisesta foliosta hopeita ja sitten sitä ennen leikattiin siitä palasta sopivan mallisia folioita. Nyt ne pitäisi saada tuohon vaapun kylkeen kiinni. Niin otetaan toi 3 kertaa pohjalla kattu runko tosta ja putsataan siitä ensin lenkit auki. Toi etulenkki auki, että saadaan se sitten ripustettua kätevästi telineeseen siitä sitten tuonne, kun lähdetään tekemään seuraavia lakkakerroksia siihen. Ja sitten vattalenkki auki sen takia, että saadaan toi folio menemään tuolta vattalenkistä sisään hienosti. Tällä systeemillä 3 saadaan kerralla yksillä sotkemisilla. Tehdään toi hopea nyt ensin vaikka tuossa muikun värinen. Taas sottasta puuhaa laitetaan toi vedenpitävä D3 eri kiepperi tohon runkoon. Joka puolelle pyöritetään se siihen tasaisesti. Asetetaan runko siihen. Tommonen sinappisoiro siihen. Siihen ja meni aina hanska hävikkiin siitä ja toiselle puolelle valmiiksi. Ja toisella sienellä tommonen esipainallus. Ja sitten lähdetään tekemään tätä folioinnin viimeistelyä. Vähän rypyt pois ja sauvat kiinni tosta. Mä olen tykännyt tehdä sillä lailla, että mulla menee toinen kylki tohon tasaan ja sitten jotain puikkoliimaa tohon pikkusen tohon. Saadaan noin foliot limittäin tohon. Vähän varovaista puuhaa se täytyy olla, että se ei repeä toi folio eikä lähde liikkumaan. Toi on liukasta toi liima tuolla, niin se herkästi liikkuu toi folio. Ja yläpuoli päädyt siistiksi. Varmistetaan, että joka puolelta on rypyt pois. Sen jälkeen vaikka tommosella toisella rungolla niin
otan toi lankalenkki tosta, se tulee sieltäkin yhdistyy noin foliot ja se on aika näppärä siinä. Vesipohjaisesta liimasta kyse, niin antaa kuivua nyt sitten vuorokauden verran ainakin. Sitten lakataan siihen pintaan niin paljon, että sitten pystytään maalaamaan.